No niin, se olisi Muveksi tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tämä video on toteutettu yhteistyössä Logitechin kanssa, sillä olen saanut heiltä tällaisen laatikon. Ja tämän laatikon sisältä myös tullaan giveawayaamaan. Eli mä saan pitää tällaisen setin ja joku teistä tulee saamaan pitämään tällaisen setin. Mä pidän luultavasti giveawayn Gleamin kautta ja linkki löytyy tämän videon descriptionista, jos haluat mukaan arvontaan, mikä tapahtuu tässä noin joulun alla. Ja sitä pakettia ei lähetetä täältä minulta, eli juuri tämä minun yksilö, tämä jää minulle, mutta vastaava tulee sitten arvontaan. Mun pitää vielä selvittää, mikä mahtaa olla väri, koska mun käsittääkseni näitä saa monta eri väriä. Eli mikä tuote meillä tässä on? On Logitechin A50 Astro ja Lightspeed Wireless plus Base Station. Ja tossa on selvästi merkattu, että Xbox Design for, eli tämä on niinku suunniteltu tavallaan Xboxilla ja tätä voi käyttää niinku, mikä mua kiinnosti. Mä oon tätä itse kysynyt heiltä. Mikä tässä mua kiinnosti on, kun tässä pystyy vaihtelemaan niin kuin hyvin ja niin kuin mun mielestä tässä pystyy olemaan yhdistettynä monta laitetta näissä kuulokkeissa yhtä aikaa. Ja kun mä tykkään täällä, kun mä vaikka pelaan ja teen töitä ja mitä ikinä, niin mä tykkään pitää vähän niin kuin koko ajan kuulokkeita korvissa. Mullahan on normaalisti nämä kuulokkeet, nämä Logitechin Gaming X Pro Wireless vai mikähän on mallinimi, niin mä tykkään olla paljolti nämä kuulokkeet korvilla koko ajan. Mutta nämä on yhdistetty vain ja ainoastaan mun tietokoneeseen ja se niin kantama kautta etäisyyskään ei mun mielestä ole niin hyvä kuin se saisi olla. Niin tää olisi sitten vähän niin kuin upgrade, että nämä tulee mulla luultavasti niin kuin näiden tilalle käyttöön. Näissä on tällainen sankamikrofoni, niin kuin tähänkin saa sen, mutta kun sen saa myös irti, niin mä oon ottanut pois. Otetaan tässä unboxingia, pitää myöhemmin sitten kokemuksia. Joo, mitä tässä lukee tosiaan vielä? Xbox Series X kautta S, PlayStation 5, Nintendo Switch, PC kautta Mobile. Elikkä mä en tiedä voiko tää olla sitten pleikalla ja puhelimella niin kuin yhtä aikaa kiinni, mutta noi konsolit ja noin, niin sitten pitää tuosta Base Stationista tyyliin painaa nappia. Mä en ole vielä varma, mun pitää tätä asiaa selvittää. Näitä tarroja auki. PlaySync Audio, Dolby Atmos, Pro G, Graphine, en tiedä mikä se on, tai näitä tällaisia touhuja. Ja täällä takana lukee sitten Keep Playing, Pro G, Graphine Drivers, eli ne on ne, mistä tavallaan siellä kuuluu se ääni. Lightspeed Wireless Technology, mikrofonista 42 kHz Flip to Mute Mic, eli sen kääntää ylös, niin se menee mutelle. Aivan, jes, se saa ehkä olla se mikrofoni siinä teoriassa koko ajan. Teoriassa se on lisäpainona. Jos sitä saa pois, niin ehkä mä otan pois, mutta pitää olla tietysti tallella sitten, jos vaikka jotain laneja jotain, niin noi mikrofonit on melkein välttämättömät silloin. Ei mitkään pöytämikrofonit ole jees oikein. Sitten tästä dokista siellä takana on selvästikin USB-C, paikkoja itse asiassa 4. No eri laitteisiin, jos kytkee sitä kautta, niin siinä on niin kuin latausportti ja sitten 3 noille eri laitteille. 3 USB-C audio ports for PlaySync audio switching. Ja PlaySync-nappi on sitten kuulokkeissakin, että sieltäkin voi vaihtaa laitetta sitten napista. Ja siellä on myös Bluetooth-nappikin sitten itse kuulokkeissa. 24 tunnin akkukesto. Se ei ole ehkä aivan kauhean iso. Mä en muista mikä noissa Wireless Pro Gaming Xissa on, mutta voisi se pidempikin olla, mutta telakkaa sitten kun käyttää, niin eihän se ongelma ole kuitenkaan. Broadcast Quality Mic. 42 kHz täystaajuus. Joo, selvä. Miten sitä nyt muuten aukaastaa? Joskus laatikot osataan niin hienosti ja se on kuulkaa vaan näin vissi. Joo. Ja saadaan näytettyä mitä sieltä. Okei.
tää voi olla, että tää on ollut joskus auki tää laatikko. Scan here to start setup. Siinä on sitten QR-koodia. Näin. Ja. Mitäs täältä? Täällä on kaapelia. Tää on nyt varmaan sitten lataus. Halo. Veikkaan, että tässä on latauskaapeli. Tuossa on itse asiassa 2 kaapelin kuva, että niin sanotusta voisi sanoa normi USBista USB-C ja sitten USB-C. Muuten turhaa tuo veitsen, eli näin. Täällä on tämä USB-B, kun tämä on vai A, en muistakaan. Ja sitten USB-C. Sitten on tällainen minun punainen USB-C ja sitten musta USB-C, niin veikkaan, että punainen voisi tulla sinne telakkaan. Ja, ai niin, täältä mulle jo paljastui täällä kuulokkeet eikä näkynyt videolle, mutta täältä tsadam. Joo. Tässä ensi testiin, miltä ne tuntuu päässä. Voi olla, että tuolla ei laatikossa enää mitään olekaan. Mikrofonilla on tommonen kondyym. Ja kummat päin nää pitää olla. Game ja voice. Täällä on jotain. Tätä saa vaihdettua. Näköjään selvästikin on niin kuin nappia tavallaan tässä. Ja täällä tosiaan on. Tuossa on tommonen salaman kuva. Toi on se PlaySync audio. Tiedä mikä tää salama juttu on. Tuossa on Bluetoothin kuva. Täältä saa volyymiä. Tässä on näköjään tällaista. Oho. Nää voi kääntää vaikka näinkin ja joo, mä ajattelinkin, että mikä kun se taittuu, mutta tästä joo, täällä on USB-C, että näitä voi toki ladata myös ilman telakkaa, ettei se telakka ole sillai vissiin kuitenkaan välttämätön ja se Bluetoothhan on niitä kuitenkin näissä kuulokkeissa. Telakka on siihen lataukseenkin kuitenkin näppärä. Tässä ei ole vissiin mitään nappia. Tää menee niin joo tonne päin. No siitä tietää, että ne kuulokkeet tulee niin kuin noin päin. Noin päin, jos ei tässä mitään muuta merkintää. Ainakaan mä en vielä löytänyt. Yleensä ne on jotenkin merkattu, kumpi kuuluu kumpaan päin, mutta ne tulee nämä kuulokkeet niin kuin näin. Sitten venytetään tosta, että menee mun korviin ja hyvältä tuntuu. Kuuluuko näistä paremmin läpi kuin noista toisista, eli onko nämä avoimemmat kuin nämä Logitech Gaming X Pro Wireless? Verrataan. Joo, nämä blokkaa pikkasen enemmän. Ei nyt aivan järkyttävää eroa, mutta jonkin verran nämä blokkaa enemmän ääntä. Eli kuuluu huonommin vaikka puheen läpi. Teoriassa auttaa enemmän keskittymään itse peliin ehkä, mutta se vaikuttaa jonkin verran myös äänen laatuun. Se on oikeastaan äänen kanssa ihan hyvä, että ne on vähän avoimemmat. Niin se voi olla näissä etu. Mä vieläkin vähän kattelin tuossa. Onko siellä mitään merkkiä kumman päin, mutta näin nämä niin kuin tulee. Tuo mikrofoni voi laittaa tuohon ja sitten tuohon kun sitä käyttää ja siinä kuluu luultavasti joku ääni ehkä, kun se laitetaan näin. Ai niin, se telakka totta kai, kyllähän se varmasti on täällä laatikossa. Mitä mä oikein ajattelin, eli se tulee varmaan sitten täältä, no niin, rupesin miettimään, että mihinkäs tää laitetaan. Että saadaan vaikka lataukseen. Nyt voidaan laittaa toi tonne takaisin. Ja tuoskaan nyt kun ei ole mitään. Ja nämä on kaikki tällaista poltettavaa pahvia. Eihän täällä nyt vaan enää ole sitten mitään. En usko, että toi on vaan tommonen pahvi kans, että saatu muotoa tälle. Mun pitäisi kannata toi QR-koodi tosta sitten itekin vielä, mutta avataan seuraavana tämä telakka. Ja siinä on noin Xbox PC, PS5 ja en oikein tiedä mikä tuo on, onko se joku lisävarustelaatikko. Go to Microsoft Store, download free Dolby Atmos app, connect your device. Unleash precision audio for a competitive edge. Dolby Atmoksen nekin on gamingia mennyt. Elikkä
kun se on semmonen, täällä tuli myös näitä tämmöisiä, eli siihen on vaihdettava tuo pää. Tähän tulee sitten USB-C-johto tuolta ja justiinsa tämä johto. Sori, mun pitää muistaa, mulla on sitten pesukone pyykkejä, niin olin siitä laittanut hälytyksen, mutta muistan käydä sitten kanssa tyhjäämässä. Eli voidaan ottaa nyt sitten tämä. En tiedä, onko sillä oikeasti mitään väliä, kumpi menee kumpaan päähän. Tänne on, laitetaan musta tänne päähän. Näin. Ja tästä tulee sitten telakkaan. Nyt täälläkin on QR-koodia, mutta otetaan siitä telakka. Mä otin tästä lippulappusta päältä pois. Tässä itse telakka tosiaan tästä näin. Ja hokkus pokkus. Sieltä tulee tokkus. Ja siitä tuollaiset suojasysteemit pois. Se, luultavasti ne kuulokkeet vaan asetetaan tuohon. Siinä on tollaset kullatun näköiset prongit toisella puolella vaan yksi ja toisella puolella 2. Ja ai että. Se on näköjään, siihen on sitten niinku digitaalinäyttö tossa tavallaan. Ja täällä on näitä USB:jä. Tosiaan tossa on noin 3, Xbox, PlayStation ja PC. Joo, no mä kytken tämän sitten myös USBilla sitten tietokoneeseen, että se tulee sillä lailla. Ja täälläkin on QR-koodia. On tehty, että käyttäkää QR-koodia. Ja tällä se voi tulla vaikka sitten PlayStationilta tai tietokoneelta, vaikkapa tai Xboxilta, mistä nyt vaan laitteesta. Tällä voi käyttää sitten, kun siellä luultavasti on tämä käytös. Ja sitten tuo tulee sitten tuonne toiseen päähän. Ja sitten tällä lataushommalla voidaan laittaa, no punainen pää punaiseen päähän, että tämä on niin kuin näin simppeli, luulen. Se tulisi niin kuin tavallaan siihen. Ja katsotaan kuinka sillä on jotain. No täälläkin on sitten, tietää laittaa oikein päin, koska tässä on 2 näitä kullattua ja täällä on 1. Niin nämä menee sitten, toi missä on 1, niin tulee tolle puolelle ja nämä missä on 2, niin tolle toiselle puolelle. Ja ne asettuu siihen itse asiassa vaan noin. Mä luulen, että ne on sillä hyvä. Ja täällä toisella puolella sitäkin tietää, täällä on sellainen, koska mikrofoni tulee tuohon, niin siinä on mikrofonille tollainen syvennys, niin siitäkin tietää kummat päin nämä tänne tulee. Mutta nämä nyt ei ole mun mielestä kauhean niin kuin jotenkin helppo tähän asettaa. Mä vähän ainakaan tossa niin kuin yhdellä kädellä, mutta ehkä ne, ei oikein vielä tiedä kuinka helposti se asettuu. Mä laitan sen kiinni johdon, tai tuon toisen johdon tuohon kiinni ja katsotaan minkälaista kuvaa siihen tulee, kun se alkaa lataamaan. Mä voin näyttää näitä kaikkia sotkuja tästä, eli käännetään kameraa alaspäin. Se on nyt siinä se telakka. Katsotaan, kun mä löydän tämän johdon täältä kiinni. Mitä sinne tulee? No sinnehän tulee tällaista latausanimaatiota ja siinä lukee nyt Xbox toistaiseksi, mutta tää nyt ei tiedäkään vielä. Tässä itse telakassa ei olekaan nappia sille, että mikä laite, mutta tossahan on toi PlaySync-homma. No sieltä saa sitä hetken aikaa pitää pohjassa vaihdettua. Nyt siinä on PC. Mä en tiedä mitä toi onko se edes? Ai se on sellainen kytkin. Ai se on varmaan virtakytkin itse asiassa toi salaman kuva. Tai onko se niinku päällä ne kuulokkeet vai ei? Antaa niiden siinä ladata ja katsellaan tällä videolla sitten vielä enemmän mun kokemuksia tästä systeemistä ja kuulokkeista. Ja tosiaan, jos haluat voittaa tällaisen yksilön myös itsellesi, niin sitten tämän videon kuvauksessa löytyy linkkiä. Ja tämän arpajaisen tarjoaa sekä Logitech että minä yhteistyössä. Kiitos Logitech. Sitten loppumietteitä kautta mietteitä tämän videon loppuun näistä kuulokkeista. Näköjään tänne päälle on tullut pikkasen sormenjälkiä. Nehän nyt ei sieltä sinänsä mitään haittaa, mutta näkee kans, että on kerittyä käyttää.
Tästä on hyvä tästä mikrofonin puolesta, niin tietää kumma päin nämä kuulokkeet sitten tulee päähän. Ja äänen laatuun on kyllä tyytyväinen. Mä oon kyllä asentanut, mutta mä en tiedä onko siitä nyt ollut aivan kauheasti vaikutusta, mutta tuosta G-Hubin softasta, Logitechin G-Hub softasta, missä ratit, polkimet ja muut hiritenäppäimistöt sun muut siellä on, niin sinne laittanut sellaisen jonkun presetin, mikä hän oli bassoon liittyvä, Clarity and Bass jotain. En tiedä, onko ollut niinkään vaikutusta, mutta joo, äänenlaatu on hyvä ja mä tykkään, kun näistä kuuluu paremmin läpi. Kerkesin jo ne laittaa ne toiset kuulokkeet, ne on tässä tuo kaapis. Näistä kuuluu paremmin läpi kuin niistä. Ja mun mielestä äänenlaatu on parempi. Mutta mun mielestä en ole ihan varma, mutta mä luulen, että näissä on huonompi akun kesto. Koska musta tuntuu, että aika nopeaa nämä niin kun tuli, että pitää ladata ja nämä on kuitenkin uudet. Et se on vähän miinus ja mä toivoin tosiaan isosti, ettei tarvitsisi tavallaan telakkaa teoriassa olla tässä ollenkaan. Mutta kai se telakka tarvii jotenkin olla, koska nämä nyt sitten toimii Xboxilla, Pleikalla ja tietokoneella ja puhelimella. Nämä voi olla teoriassa kaikkiin niihin niin kuin yhteydessä koko ajan. Tai siis joo, painetaan napista, vaihdetaan niiden välillä. Mutta esimerkiksi näin, kun mä oon tässä tietokoneella, niin onhan nämä niin kuin siinä mielessä ihan superhyvät, koska mä voin mä vaikka pelaan PUBGia tuossa kaverien kanssa ja mä kuolen ja kaverit jää pelaan, niin mä voin joko katsoa sitä pelaamista ja olla niin hiljaa, ehkä antaa jotain vinkkejä jossain vaiheessa, jos mä näen vaikka jonkun. Tai sitten mä voin vaan olla hiljaa ja katsoa vaikka puhelinta ja katsoa puhelimeltakin vaikka Instastoria tai jotain, äänet päällä, ne äänet tulee tänne kuulokkeisiin myös. Ne ei häiritse siinä kuitenkaan sitä pelaamista. Eli jos on kokemusta, että tommonen häiritsee, niin tässä voisi olla ratkaisua teoriassa sitten siihen. Mutta joo, arvontaan tulee nämä samanlaiset mustat, missä on ihan pikkasia punaista aksenttia. Nämä Logitech Astro, nämä A50. On hyvät kuulokkeet ja tosiaan nämä jää mulle itselle käyttöön. Mulla nyt on ne toisetkin kuulokkeet kyllä, mutta onhan nämä saako tuosta otettua muuten? Joo, nämä saa sitten täältä tällä lailla pois, jos haluaa näitä vaikka puhdistaa, että nämä on vaikka hikeentynyt tai jotain. Nämä on tällaista kangas, en mä tiedä, mutta ei ole nahkaa ainakaan nämä, mitkä täällä on valmiiksi asennettu. Ne on nykyään itse asiassa magneetilla. Joo, no tossahan näkyykin noin kolme magneettia, niin ne sitten menee siihen vaan ja ne on helppo ottaa sieltä sitten pois. Joo, eli toisin sanoen varmasti vaihdettavissa myös muunlaisiakin ehkä jos niitä vaan joku tekee. Joo, nyt meinaa mennä väärinpäin. Mutta tietää tuosta mikrofonin sangastakin. Sitten voi vaikka laittaa tuohon eteenkin, niin sitten tietää, jos se taittuukin taaksepäin, niin on väärinpäin ne kuulokkeet. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin Metsi kiittää kuittaa tämän videon osalta. Osallistu linkistä arvontaan, jos näitä kiinnostaa voittaa. Ja jos sulla on jo mielestäsi hyvät kuulokkeet tai jopa paremmat, niin en tiedä, kannattaako nyt turhaan yrittää voittaa, jos sä et käyttäisi. Mutta nämä on hyvät kuulokkeet ja noiden perus Logitech G Pro X Wireless. Joo. Anteeksi, mä menen sekaisin siinä nimessä, niin mä käytän näitä ennemmin kuin niitä, mutta mä en tiedä sitten, kun siitäkin on se kakkosmalli nykyään, että kummat mä valitsisin ennemmin. Mulla ei ole kokemusta oikein siitä kakkosmallista ja mä en tiedä, mitä siinä on parantunut. Että onko siinäkin vaikka tämä, että voi olla puhelimenkin yhteydessä yhtä aikaa sun muuta. Mutta on nämä hyvät. Mikrofonista mulla ei ole vielä liikaa kokemusta, en ole oikein käyttänyt, mutta olen vähän puhelussa ja kyllä siitä kuulemma selvää ainakin sai, mutta en osaa sen paremmin sanoa. Tosiaan, nyt moikka moi! Moi moi! Morjes, piu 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 ja kiitos Logitech. Moi!